Tere, se on Raatukainen tässä. Halo Infinite, yksin pelikampanja latautui juuri äsken meikäläisen koneelle. Ja me lähdetään nyt tsekkaamaan, miltä se näyttää, miltä se tuntuu. Mä veikkaan, että se näyttää ihanalta, tuntuu vielä ihanammalta. Jos se ei ole vielä käynyt selväksi, niin kuin ei varmasti monelle olekaan. Kaikki halot on pelannut, joten aika nuorena poikana tämä homma on aloitettu ja edelleen aivan yhtä siistiä, kun uusi halo tulee. New game, no skulls, difficulty. Mennään heroikilla, koska säästetään vähän. Viimeistään kooppina sitten kaverin kanssa, kenen kanssa on pelattu edellisiäkin. Voidaan vetää sitä legendarilla. Mä olen nähnyt videoita YouTubessa, miltä näyttää esimerkiksi legendarilla tappaa pari hunteria, niin me ei haluta nyt tässä läpipelussa siihen lähteä. Teikö heroikillakin saa ihan vastusta. 3, 2, 1, ai vitsi. Come on. Ota sitä mappia nyt. Pikku semmonen mini-aggressiivisuus meinas herätä tossa niinku pienelle pojalle jouluaattona, kun pukki ei vaan meinaa tulla lahjapussinsa kanssa. Miten siitä saa jotenkin niin härskin kuulosta. Nyt joulupukit ja härskit tutut sikseen. Näytä niille! Just noin. Aivan, tässä on bruteja. No toki tässä on myös varmaan kovenantti jengeä. Päti sulla vanha lukulla Mortal Kombat alakoukulla. Ei auta. How would you live your life differently? Portana ei nyt. Oho. Nice to meet you. And I am the last face you will ever see. I highly doubt it. Mutta todella siisti alkuvitee. Morjens. Avaa nyt se ovi! Tällä ei oo mikään ihan hattuteline kuule tulossa mestoille nyt. Joo, kyllähän yrittää. Kyllähän yrittää. Just semmosella intensiteetillä, mitä pitää Masterchefillekin. Tai Masterchefille nimenomaan. Tuolla intensiteetillä pitää tehdä. Oho, frame rate kävi alle 50. Vaikuttaa lupaa. Show daddy how big you are. So big. Good. And can you sing? Mary had a good singing. How about I miss you? I miss you. And I love you. I love you, daddy. And
Aivan. Okay, no se tää onkin paljon tutumman näköinen Kaeffa-Rionista. Tai siitä trailerista. Mitä suruisen kuuluisesta ensin julkistustrailerista. Eli mitä tapahtuu? Sä oot hengailut tässä samassa peltipurkissa nyt vähän ehkä liian pitkään. Sä yritit avata sen oven. This is UNSC Pelican Echo 216. Can you hear me? This is UNSC. Nonni? Kai sen oven saa avata. Ei. Nyt vaikuttaa paremmalta. I need a weapon. Looks like the main power cells are fried. Auto shut down. Triggering survival mode. I'm going to try to override. Okay. If you can hear me in there. I hope you're oh shit, ready. What are you going to do? Please don't do it, man. Oh, please do it, but don't. Please. Don't. Die. Onneksi me ollaan Masterchef. Ei tunnu missään. Päinvastoin. Tuntuu hyvällä yes. tavalla. Joka paikassa. Yes. Se, mikä ei tunnu hyvältä, on se, kun tuo meidän framerate kohta putoaa. Welcome back, Chief. I rerouted what little power I had into your suit. No, ei vielä. I'm seeing a fault on the calibration matrix. At least I think it's a calibration matrix. Okay, follow the light. Vanha kunnon invert-testi. Yes. Now let's look down. That seems fine. Let's try right. And now left. Your visor feed and motor function seem to be operational. But it looks like there's a problem with the servos in your hands. Try moving it. Stay calm. You've been out there a while. Ui, grappling hookki. Siitäkin jonkun pienen pätkän näin. Vaikka tahallaan on koittanut mahdollisimman pimennossa pysyä tästä hommasta. Weapon containment devices inserted. Verification ID 309270238. AI not detected. Ai että koskee sieluun tuommoinen. Oh, easy there, big guy. You're not. Status report. Status report? What? There's something you need to see, Chief. We lost. Lost everything. There's nothing left for us here. I don't even know where here is. Whoa! No, no, no. Not then! Not again! We need to run! I need a weapon. Yes! This is all I've got. Sieltä se tuli. Improvise. Close the door. New mission. Worship Gragon. Let's go. Yes. Vaikka ei päästykään vielä ohjaamaan, mutta liikkeessä ollaan.
NSC:tä ja pikkusen mini-runttia siellä ja tuo varmaan räjähtää komeesti. It's enough. So I see. Jumas Federo, kun on rojua tiellä. Todella komeasti alleviivataan, minkälainen peltipurkki on kyseessä. You work on the batteries. I'll buy us some. Kun puhutaan Master Chiefistä. Tuo kun tuli jääkiekkokaukalossa kylkimyyryssä vähän laittaa vasten, niin suottaisi käydä hyvästi. Ja nyt se uusi grappling hookki käyttö. Just näin, ihanaa. Ai sitten pääsin. Okei. Okay. Nyt näyttää vahvasti siltä, että scan reveals your current objective and their weapon waypoints, along with nearby weapons, interactive objects and collectibles. Tips can be visible from the UI settings in the game menu. Ho! Paljon mun fovia. Then we shut it down. Stasis beam, weapons, all of it. What? How will you get back? I'll figure something out. Onpa ihana tämä. Okei, toi vaikuttaa ihan fine. Testataas nopeasti. 120. Ei ehkä ihan kampanjaan ainakaan. Kello on 90. 95. Meillä taitaa olla kaikki ultralla. Katsotaanhan mitä käy tuolla open worldin puolella. Voi olla, että pitää ehkä laskea sitä. Noniin, much better. On hyvän näköistä. Ai vitsi. The crab shot is a launchable hook that attaches to objects. Use it to pull yourself toward enemies and places or pick up items from a distance. A mark near the reticle indicates when it's in range. Yes. Eliminate. On tää ihana oloinen lisäys tuo. Oh, morjesta. Right. Okei, okay, se heittää sen noin. Check. Noniin, nyt päästään sitten itse asiaan. Vitsi, että tuntuu hyvälle tää ampuminen. Niinku vielä miten se korostuu tässä yksin pelissä. Tää saa tehdä tälleen aika huolella. Tarkkaillaan sun eka osa ainakin. Saa tietenkin tarkkailevaa framerateä. Koneen speksit löytyy. Mäkä. Kanava infoista, jos kiinnostaa. Saada osviittaa siitä, kuinka tää pyörii. Olettaisin, että ainakin nää NS-tutorial-pätkät tällä sisällä. Oletan, että ollaan NS-tutorialia ihan sisällä. Pitää pyöriä putkin juoksu ihan ok. No mutta. Riittääkö, jos rätkytän tällä naamaa? Niin. Kytsy no. Nää tämmöset doomimaisen näköistä, mitä meistä. I know you. Killed everyone. I know. We met. Atriox showed us the way. Vaihdetaan tuo huviksi. En vitsi, kun en halua. No vaihdetaan nyt. Tulee pankkeilta. Active ammo rates to refill your weapon ammo with its required type. Kinetic. We don't have plasma weapons. Aivan, tää on tämmönen vähän tykiimpi. Tykki. Niin se vähän vaikuttaa. On meitä tää moni pelissä kokeet. Oho! Aina reagoi tolleen nyt jos jalkashottiin. Kellaista
Right? Voikohan tuo opettu grappling hookin niinku elää sinä nyt murisen mulle koko ajan? Voikohan tuon grappling hookin ampua niinku naamarin kiinni? Tää niinku... Joo! Tolleen. Olispa komea tällä aseella vielä, kun siinä on tuommoista terää. Have to try. Press G, scan the environment. Joo. Maan ammuboksit on tollassi. Se nyt käy viimeistään tässä kohtaa selväksi. On varmaan äänetkin aivan helvetin kovalla, mutta ei se mitään. Mä otan tämän yhden osaa ja kattelin sitten. Voiko käyttää tätä? Voi. Hyvä. Oh. Morris! Au, Ivana! Yes! All right. En tiedä miksi, mutta tehtiin pahan nyt. Missä se sun nassukka on? Jossain siinä suurin piirtein. Joo, kyllä heroikilla sattuu, jos vähäkään ottaa osumaan. Näin se oli oletuskin. En halua noita pyssyjä, en lainkaan. Oletan, että tänne pitää mennä sen enemmän mitään Zeta-hommia tahtomatta. Vaikuttaa todella hyvälle tässä kohtaa. Jep, varsinkin kun toinen niistä olen minä. No, ja, yes. You call it an UNSC audio log. Each one contains an audio file that can be played back in the database. Press E to acquire audio logs, hold E to acquire and play back. Annahan tulla. Hiding. Oho! Mitäs tommon? Tattoidenkin tosta vielä. Mihinkä nää patit menee? Eiks tällä ampua vähän niinku tolleen? Kokeillaan tuotakin. Sorry. Näytetään Zetaa käytetty. Hirmu kovalla puhutti sillä ratiossa. Oho! Voiko aloittaa näin? Hello! Oho, ei kuollut. Se oli ikävä yllätys. Mä en kyllä tykkää näistä. Riittää näähän nimenomaan sitten, kun rupeaa eliteä tulee vastaan. Pitää opetella taas käyttöön. Saadaan ne suojat alas. Vittu kun katsot, tossa on joku ison näköinen tykkö. Näyttää Previkassa vähän framerate huolestuttavalta, mutta siihen ei ole ennenkään voinut luottaa. Tarkistetaan tilanne. Kakkososaan mennessä. Ihania granaatteja. Kerään niitä lisää. Eskamandeera. Joo. Tässä nyt mitään zoomeja tarvitse. Tulkaa. Oh shit! Nyt ei mennyt kyllä nappiin! Nyt ei mennyt nappiin. Hyvä. Nopeesti alas. Fuck. Mikä tämä paikka on? Mistä sinä siihen tulit? Ai, lataa se suoja.
Otetaan taas 11 pois. Hyvä. Liikettä nyt. Liikettä, jos ei ala kuolemaan ajoissa. Anyone else? Joo, hyvää lämpöä, hyvää lämpöä. Kyllä se siitä, kyllä se siitä. Oho, sä olit siellä jo venailla. Joo, kyllähän tässä tämmönen selvä tuletroppi on hyvinkin nopeasti. Tuokin osuu vielä. Näitten suojat lähtee kanssa komeasti. Oho. Oh shit. Oh shit. Se ei suostu. Ajattelin, että se olisit mennyt jo siihen. En tykkää varsinkaan tästä aseesta. Saaks tän irti? Todellakin saa. Ainahan ne on saanut. Hölmökysymys. Come get some. Heti kun mäkä tietää, mihinkä pitää mennä. Kyllä mä sanon, että se ei ole miten hyvälle moniin pelissä tuntunut nuo aseet, niiden soundi, se miltä tuntuu niillä naksauttaa vihulaista otsaan. Antautuu aika hienosti kyllä tänne yksin pelin puolelle myös. Ja Halohan on aina ollut all about the intense gunfights. Stand victorious. Atriarchs, hear these words. Even from beyond this life, your will is served. Your forces occupy the ring. Within hours, it will be under our control. Humanity will cower before your legacy. They will burn. Their brazen defiance will be all but a memory. Hienoja puheita, mutta me katsotaan tekoja täällä meillä päin. Less talk, more rock. We have a new problem. Missä se mun ase on? We need to get out of here. Aika to jätkät ei sit kuitenkaan reagoinut asiakunnassa. These pelicans nearly on board and the power's still out. Kobe! Let them get me. Osuu se johonkin. Oh, hello! Hello! Oh, shit! Noni. Faster movement. Oi, siellä on joku tommo. Juuri näin. Siihen tarvii kyllä ehdottomasti jotain vähän erikoisherkkua. Oho, mitäs täältä on tulossa? Mikäs mulla on toinen ase? Toi. Just. No perusbruteet tällä varmaan saadaan ihan hyvin. Oho, otapas toi. No otetaan se nyt näin. Okei. Okay. Wow. Elää hyppään nyt, kun mene sinne. Tää tulee olemaan todella hyvä frendi tää grappling hookki kyllä. Jonnin verran joutuu vielä kyllä. Okei, okay. Siellä yksi. Otetaan sit ihan näin. Mistä se tulee? Kato, molempi olkapäin. Aika komeasti. Ja panokset loppu. Nyt mennään todella mielenkiintoisella kombolla. Okei.
Sä menet noin ja saatat siitä sen verran iskua, että mä voin lähteä kameen. Ei näillä suojilla tota tyyppiä vastaan, mutta tämä ase, mitä en ole ihan päässyt hyvälle vielä monin pelissä, mitä tää niinku oikein tekee. Kohtahan se selviää. Come on. Where are you, you ugly motherfucker? Oho, se ampuukin vähän tolleen viiven. How do you like them at us? Meillähän samat aseet. Hei, nythän tää onkin just niin kuin pitää. Yeah, he did. Kuulinko askeli? Oliko sulla mitään herkkuja? Otetaan tämä mukaan. Tämä näyttää kivaa. On erittäin hyvää lisää kyllä tämä grappling hook. Tai mikä se virallinen nimi nyt onko? Täältä pitää varmaan jotain painella. Kyllä. Disable systems. It's locked down. Requires a hack. Okay. And you can do that? No. New plan. Scuttle the ship. You're going to destroy this ship. With us in it? I'm going to die here. Ai että. Destroy the cooling manifolds. Towards the main engines. So? I'm gonna warm things up. Yes, you are. Oh shit, hei, tyypit tulee jo. Palataan seuraavassa osassa. Onpa siistiä. Ro.